Nämä videot on yksityisiä, ne on kuvattu yksityisissä tiloissa. Olen harmissani siitä, että nämä ovat levinneet julkisuuteen. Kyse on ollut siitä, että olen ollut viettämässä kavereiden kanssa iltaa, juhlinut railakkaastikin kyllä, tanssinut ja laulanut. Käytinkö näissä tilanteissa päihteitä? Alkoholia, kyllä. Ei huumeita? No, ei ainakaan minun tietääkseni. Näillä videoilla puhutaan jauhojengistä. Osaatteko kertoa, mikä se on? En osaa kertoa, en tiedä siitä mitä. Onko vielä jotain muita videoita kenties, jolla teitä mahdollisesti on ehkä kiristetty? Ei minua ole kiristetty millään videoilla, ei näilläkään videoilla. Nämä ovat yksityisiä videoita ja niitä ei ole tarkoitettu julkisuuteen. Missä ne on kuvattu? Milloin ne on kuvattu ja kuka ne on kuvannut? Nämä on kuvattu kesällä ja ne on yksityisasunnossa kuvattu. En kommentoi tietenkään kenen kotona nämä on olleet. Pystytkö ajankohdasta kertomaan?